No niin, nyt käydään vielä viimeinen vaihtoehto lävitse, eli segmentoidusta ajolinjoista ajolinja, joka tallennetaan. Eli mennään tonne plus-ajolinja, luodaan täältä näin, ja mennään tänne ajolinja-avustinvalikkoon. Tuolta valitaan tuo ajolinja-avustin segmentoitu ajolinja. Valitaan vihreä väkästä OK. Ja nyt täältä tallennus. Eli me voidaan nyt itse tallentaa nuo segmentoidut ajolinjat. Panetaan tuota vihreää väkäistä OK. Niin nyt me voidaan tallentaa tästä tämä pellonlaitani ensimmäiseksi segmentoiduksi ajolinjaksi. Ja 250 voidaan tehdä. Eli painetaan nyt tuosta plussaa. Eli tässäkin me voidaan käyttää pausetoimintoa. Eli jos meillä on hetkellinen este pellolla, vaikka salaoja kaivo tai joku muu, ja se ei ole nyt merkittävä siinä meidän ajolinjassa sen väistäminen, niin se voidaan väistää tällä pausetoiminnolla. Stopilla sitten aina pysäytetään, kun on yksi ajolinja valmis ja aloitetaan seuraavaa. Ja vihreästä on sitten kokonaan, kun ollaan kaikki segmentoidut ajolinjat tehty, niin tallennetaan tuonne. Eli lähdetään nyt ajaamaan tästä näin, ja nyt meillä olisi tässä tämmönen oma meidän tämä laita, eli me halutaan tästä nyt ajaa omaa segmentoitu ajolinja tänne pellon laitaan. Ja nyt voitaisiin tässä leikkiä, että meillä olisi tuossa vaikka haikara, niin ei häiritä, niin painetaan tuosta pause ja väistetään se täällä pellolla ja tullaan sitten takaisin tuohon kohtaan ja nyt se on hyvä ja tuosta me ohitettiin se, niin ei häiritä ja panetaan play, niin ollaan ohitettu noin, niin se veti suoran viiva. Ja nyt meillä olisi tämä laita, me ei haluta tänne tähän kurvia päätyä, vaan se menisi niin kuin suoraan, että me halutaan tuo päätykin tehdä niin, että se ei lähde liian paljon koukkaamaan, niin painetaan nyt stoppia. Meille tuli tähän ensimmäinen segmentoitu ajolinja. Täällä me taas halutaan tuota lähteä tämän mukaan lähteä tuonne noin, niin painetaan tuosta plussaa ja lähdetään ajamaan tämä kakkonen tämän mukaan tänne, tämä laita. Eli tämän saman vaiheen voi käytännössä tehdä myös pellon rajojen tallennuksen yhteydessä, jos haluaa tehdä siihen niitä. Tai sitten me voidaan pellon rajoista tehdä nämä segmentoidut ajolinjat. Tai sitten näin jälkikäteen voidaan käydä ajelemassa näitä segmentoituja ajolinjoja tänne peltoon oman mielen mukaan. Ja maksimimäärä on 250 kappaletta. Mä haluan, että ajolinja on terävä, suora jatkuu tonne. Ennen kuin käännetään, niin nyt painetaan tuosta stoppia, niin meille tuli siihen ajolinja. Ja nyt me halutaan tämä laita täältä mennä ajamaan ja ajetaan tänne omaa. Painetaan taas plussaa. Nyt meillä on tulossa kolmas ajolinja. Ja jos tuntuukin nyt siinä vaiheessa, että me ei halutakaan tuota neljää ajolinjaa, että meillä riittää kolme, että täällä meillä olisi vaikka tämä pellon laita, olisi semmoinen loivasti kaareva. Niin lähdetään loivasti kaartaa täältä näin. Ja tullaan tänne sivulle, niin sitten se luopi tämän käytännössä kaksi sivua nyt yhtenä segmentoituna ajolinjana, kun me ei pysäytettykään, vaan se jatketaan tänne laitaan, niin nyt meillä on tämmöinen kaari tuolla nurkassa, kuten näkyy täällä kartalla. Nyt me saavutaan tänne, mistä me alun perin lähettiin. Ja täällä meillä on sitten semmonen, että me halutaan suora päätös tänne, että se ei lähde se ajolinja venksottamaan tonne. Niin pidetään renkaat suorana ja pysähdytään tässä ja painetaan stop. Nyt meillä on kolme segmentoitua ajolinjaa ja painetaan vihreää väkästä, niin ja kyllä, lopetetaan se. Niin meillä olisi tuossa nyt segmentoitu ajolinja, laitetaan, että kolme sek tallennus. Ja vihreää väkästä OK, ja se olisi tuolla noin. Nyt meillä on täällä nuo kolme, ja me voidaan käydä sitten vielä tarkistaa, miltä ne näyttää, niin mennään nyt tähän, missä näkyy meidän valittu ajolinja, niin me päästään ajolinjavalikkoon, eli panetaan tuosta kolme sek tallennuskohdasta. Ja nyt tullaan tähän valikkoon, niin nyt kun meillä on tuo vihreä väkäinen tuossa kolme sek tallennuskohdalla, niin mennään tuohon jakoavaimen kohtaan, painetaan siitä. Nyt nämä meidän kolme segmenttiä näkyy täällä pellolla, eli tämä ykkönen on tuolla, mistä lähettiin. Kakkonen on tuo, ja kolmonen on meillä täällä tämä, missä meillä on käytännössä kaksi sivua yksi, eli siellä tulee tämmöinen pyöräkkäkulma.
No niin, siinä on segmentoidut ajolinjat, eli nyt ollaan käyty, miten luodaan eri vaihtoehtoisesti segmentoituja ajolinjoja ja miten niitä hallitaan. Kiitos.